OxyPro ylihappipainehoito. OxyPro ylihappipainehoidossa yhdistyy tehokkuus ja mukavuus. Hoidon aikana hengitetään happea samalla, kun kehoon kohdistuvaa painetta nostetaan. Paineen nousu liuottaa happea veriplasmaan paljon tehokkaammin kuin tavallisissa ilmanpaineissa. 1–2 tunnin hoito tehostaa palautumista, kiihdyttää solutason aineenvaihduntaa ja tehostaa suoriutumiskykyä. Varustaudu happikaappiin kevyellä vaatetuksella. Voit ottaa mukaan esimerkiksi kirjan, kännykän tai muuta tekemistä halutessasi. Muista niellä välillä hoidon aikana, jotta korvissa tuntuva paineen muutos helpottaa. Happikaapissa olo vastaa noin 5 metrin syvyyttä vedenpinnan alapuolella. Mikäli haluat keskeyttää hoidon, koputa lasiin tai soita studiolle. Hoidon loppuessa sinun tulee odottaa noin muutama minuutti, että paineet tasaantuvat kaapissa, jotta voit poistua. Muista tarkistaa lääkäriltäsi laitteen sopivuus sinulle ennen käyttöä. Nauti kehosi luonnollisesta vireydestä.